kolme sellaista opettajaa, mitä opettajan pitää osata. Niin voi sanoa, että kyllä opettajan pitää hallita oma substanssinsa, se asia, kokonaisuus. Olisi hirveätä mennä luokkaan niin, että koko ajan tuntuisi, että olisi niin kuin heikolla jäillä, että ei hallitse asiaa. Mutta se ei kyllä riitä. No niin, onko siellä Kennetti? Joo, kyllä. Tervetuloa, tuu tänne istumaan. Sen lisäksi tarvitaan vuorovaikutustaitoja ja ehkä vielä taitoakin enemmän. Vuorovaikutushalua. Halua ihmisten kohtaamiseen, muiden kuuntelemiseen. Kykyä ymmärtää ja kykyä tulla ymmärretyksi. Ja kolmas meidän kannalta ehkä kasvavakin on se, sellaiset ohjaamistaidot. Se, että ei ole semmoista, että ole semmoista putkea, että opiskelija tulee tästä 3,5 vuotta ulos. Vaan se, että me voidaan tukea. Me ei kerrota opiskelijalle, että tee näin, vaan se, että me ohjataan opiskelijaa löytämään omat valintansa, mitä hän haluaa, ja tuetaan siihen. Nuorekkaampaa twistiä sitten siihen aktiviteettitarjontaan, mutta sitten on ihan kalastusretkiä. Jokaisen opintojakson jälkeen mä voin ihan rehellisesti sanoa, että mä olen itse oppinut jotain. Opiskelijoiden jutuista, esimerkkeistä, tarinoista, niin kokee itse oivaltavansa, oivaltaa jotain. Ei itse. Tai sitten ne kertoo jostakin, josta mä sitten etsin lisätietoa. Eli kyllähän sekin, se uuden oppiminen tapahtuu yhdessä ihmisten kanssa. Sitten palautetta.